Ja nyt, Marjatta, on semmoinen kilpailu, missä tämä järjen valo saa tuikkia. Nimittäin, onko näin? Joo, on. Nimittäin idea on se, että minä sanon sulle kohta hyvin pitkän sanan, ja sen jälkeen sulla on aikaa 20 sekuntia ruveta luettelemaan kirjaimia lopusta alkuun. Ja kaikki muut kilpailut ovat tulla niin kaukana, että eivät kuule tätä sanaa. Ja sitten, kun minä sanon sen sanan, niin heti välittömästi alat sitten luetella. Tai minä sanon, että aika alkaa nyt. Ja kuka useamman oikein saa lopusta alkuun, niin hän on sitten voittaja. No niin. Ja se sana on, panna sana näkyviin tähän katselulle. Sisäpuolelle kohan, aika alkaa nyt. N-A-H. Oikein. O. Je. K. Jees. K. Juu. E. Jee. L. Just. Hyvä, Marjatta. 8 oikein. 8 oikein, eikä yhtään virhettä edes tullut väliin. Ja sitten seuraava. Ja sitten Kaitsu. Joo. Sana on... Sitten mä sanon, että aika alkaa nyt. Sisäpuolelle kohan. Aika alkaa nyt. N-A-H. Oikein. O-K. Jee. E-L-L. Ei. Ei. Kohan on sulla tähän saakka. Onhan se E-L-L. No eihän se nyt ole. Miksi se voisi olla? Sulla on kohan. No niin. Se on sisäpuolelle kohan. Ymmärrätkö? Niin, mutta mä tärisin sen E-L-L. Tässä on kaksi koota. Onko siinä muuten kaksi koota tässä sanassa? Sisäpuolelle ko. On siinä kaksi koota. On siinä niin, kyllä. Niin. Että näin siinä nyt kuule kävi, että sinä sait niinku 5 oikein. Katos, se ei ole sisäpuolelle kohan, vaan sisäpuolelle kohan. Lekkohan, ymmärrätkö? Siinä on lekkohan. No niin, no kiitos. 5 kuitenkin. No niin. Vaikka et edes ymmärtänyt pelisääntöjä. Niin, aivan oikein. Ja sitten Reijo. Tästä ei tule yhtään mitään. Ootko sitä mieltä? Olen. Aivan, kyllä minä ymmärrän, sinä voitat tämän kilpailun. Jaha. No niin, ja aika on, sana on sisäpuolelle kohan. Aika alkaa nyt. Sisäpuolelle kohan. Niin, niin, jaha, sano kirjaimia. Han. Mitä? Lekkohan. Niin, sano kirjaimia. Niin, oikein. Mitä? A. Just, hyvä. H. No mainiota. Ihan totta. Juu, juu. Sisä, mikä se oli? Sisäpuolelle. Sisäpuolelle kohan. Sulla on han oikein jo. Han. K. OK. Joo. Mä sanoin sen... OK. Se oli 5. 5 sai oikein. Mitä? OK. Tää on aivan uskomatonta. Oliko tää vaikeeta vai? Tää on hirveen vaikeeta. Niihän sen pitääkin olla vaikeeta. Kato, ei sitä tonnia, kato millä... Ei kun sä joudut pois. Niin. Aivan oikein. Sinä joudut pois. Voitinko mä tänne? Siirry. Siinä on riittävän paljon taaksepäin, Reijo, kiitos. Ja peli on tällä hetkellä, enpä sanokaan mikä tilanne on. Kerran Pirjo just tuli tuolta sisään. Ja sana on sisäpuolelle kohan. Aika alkaa nyt. N-A-H. Joo. O-K-K. Joo. N-A. Mikä? Eikä ku. Kokkohan on sulla vasta. Kasassa. No. E. Jees. Entäs sitten? Jällä. Ai ai, kun tuli liian myöhään, se tuli liian myöhään se älä sieltä. Samaa aikaa. No, suurin piirtein, mutta kun, kyllä se vihelti jo. Mähän korjasin sen niin. Mun jutun, mitä. Niin sinä kävi, että Marjatta sai 8 oikein, Pirjo sai 7 oikein ai, ja Kaija Reijo 5. Tää oli suunniteltu. Siis ei, huomatkaa hei, huomatkaa ei Kai ja Reijo, vaan Kai ja Reijo. Kai ja Reijo, niin. On aika kiva nimi. Kyllä. Ja kun te säätet se pitoisen, niin pannaan molemmille sitä vaikka tuon 500 markkaa miinusta noin niin. Ja Marjatta voitti tonnin. Jep. No nyt joku älylaji. Ai nyt älylaji, niinkö? Jep.